tarkoittaa sitä, että me rajoitamme sitä kohtalla. Nyt kun päästin tänne tietokonemaailmaan, niin kerrotaan tästä Epic Flowsta, eli tää on Ponssen ja Epicin yhteinen projekti, 3-vuotinen projekti, ja nyt me nähdään kaikki livenä, mitä se tarkoittaa. Eilen hieman naurattiin ensimmäisessä esityksessä kuultu yleisöjoukosta, että hei, sehän liikkuu. Joo, kyllä se liikkuu. Se liikkuu tarvittaessa aika lujaakin. Ja käytännössä niin kuin voimaa on kuin pienessä kylässä. Ja jokainen ymmärtää, mitä kaikkea tästä mahdollistaa. Ja ehkä se vielä se yksi iso pointti, niin kun päästetään Juunas lavalle, tähän kertoo englanniksikin tästä, niin tuosta energialähteestä. Tätä englanniksi kutsutaan range extender, on tuolla nyt tuolla konepelin alla. Eli tulevaisuudessa siellä voi olla mitä vaan. Ja se ei välttämättä se tulevaisuus ole enää hirveän kaukana. Eli puhutaan polttokennosta jo nyt ja vety. Eli siellä tulee kohta, päästään siihen, mitkä Ponssen suuria arvoja on ollut ja tulee olemaan myös tämä ympäristöystävällisyys, vähähiilisyys. Nämä on niitä megatrendejä, mitkä ajavat tällä hetkellä erittäin vahvasti myös konevalmistajien tuotekehitystä. Mutta nyt kohta on jo kone parkissa ja meillä on enkku-versio käymättä, niin Juunas, maybe in English, quick review. Yeah, we can take a little short information about the electric vehicle one. The machine has one diesel engine that is connected straight to a generator that is loading the batteries in the rear frame. And we have three electric motors in the machine. One electric motor for the rear bogies and one electric motor for the front bogies. And also one electric motor that takes care of the crane hydraulic and brings the pump to it. So the machine is very exact to drive. You have high